Helsinkiin. Tässä koneen kapteeni nimeni on Ilkka Rouhiainen ja toisena ohjana tänään toimii Eero Väisänen kapiini ja tänään johtaa Tomi Liikkojoki. Pikkuhiljaa olemme olleet tässä valmiita lähtöön. Kaikki koneen luukut ovat tuossa kiinni. Ja kun tuosta päästään ponkaisemaan ilmaan, niin hieman reilut 50 minuuttia, 55 minuuttia lentoaikaa tuonne Helsinkiin tänään tulee olemaan. Ja tässä kun on vielä vartin verran tuohon aikataulukulaiseen lähtöaikaan, niin uskaltaisin luvata, että aikataulussa viimeistään tuolla Helsingissä ollaan varmasti hieman 7. Reitti kulkee tuosta Kitolta 3-0 tuonne merelle päin ja sitä vasemmalla kurvilla suoraan etelään. Reittää mitään erikoisempia turbulensseja äsken ainakaan esiin. Tuovat teille oikein miellyttävän lentoman. Kiitos. Good evening, ladies and gentlemen. And welcome to Finnair Flight to Helsinki. This is your captain. My name is Ilkka Rouhiainen. Tässä co-pilot today Eero Väisänen. Chief of cabin today is Tomi Liikkojoki. We are soon ready for departure. Other doors are now closed. And soon we can start the flight. Flight time will be around 55 minutes today. So as there's still 15 minutes to scheduled departure time, I would say that we arrive at the scheduled time to Helsinki at the latest, which is 6:45 Finnish time. And the route goes from runway 30 here towards north. West, then via left, there is right to south next to city of Jyväskylä, all the way to Helsinki, Finland. And there was no turbulence as we just came from the sea. I hope you have a pleasant flight. Thank you.